Pysähtykää! Missä täällä on matkalla? No, menossa Kaalen luo Kaalialle ja polttelee jatsitupakkaa. Mitä sitten? Turvaa naapuristoa omalla ajalla. Voitte jatkaa matkaa. Ammut just itteesi. No en tietenkään. Jatko jo matkaa, täällä ei mitään nähtävää. Sulla on reikä jalassa. Paskapuhe. Hei, mitä hätää, mä soitan sulle Lanssi. Soita. Tässä käynyt mitään, pikkasen vaan liukastui. Kundi ei sä vuoda tosi pahasti verta. Tää on vaarallinen tilanne. Selvä. Pidätän sinut virkavallan vastustamisesta. Käy maahan makaamaan heti! Mut kyllä mun on nyt pakko eka soittaa, kato, kun tää on mun kansalaisvelvollisuus auttaa sua. Hei, älä soita. Päällikkö antaa mulle potkut, jos sä soitit. Oota nyt hei. Se on 1, 2. No hei. Soita vaan, mutta sanotaan, että sä ammuit mua. Minä? Kyllä, ei sitäkään ensikertalaisille tuu ihan muutama vuosi. Ei me kyllä voida, hei. Ei oo paharasti, siis tulevaisuudessa. Punaisia päähän rattijuopumus, parkkisakko, julkinen kuseskelu. Mä lupaan katsoa sormien läpi sitä. Hei, ei tarkoittaa. Tää ei. No selvä. Ota sit tää ase. Niin en aiheuta enempää vahinkoa. Nyt pistetään kundi heitä ase pois. Ettei kato satu mitään. Ota nyt se ase! Äläkä koko ajan vastusta virkavaltaa! Hei, sä oot ripil hei jätkä. Nyt ota se pois. Nyt sä jatkaat kusessa. Sun sormenjäljet on tossa aseessa, millä mua on ammuttu. Sä et kyllä nyt yhtään ymmärrä, että pitää pysyttäytyä rauhallisen tämmöisissä tilanteissa. Sä joudut lusimaan niin pitkäksi aikaa. Ja tekniikan jätkillä tulee ole hauskaa tän homman kanssa. Tää ei nyt kyllä oikein. No nyt ne vastas. Kuulimme kaiken. Mitä? Apu on kohta siellä. Poliisipäällikkö haluaa puhua. Kuka? Poliisipäällikkö. Aivan. Siinä on sulle asiaa. Kuuleeko Järvelle? Kuulen. Hyvä. Sä oot ollut piikkinä mun lihassa jo vuosia. Ja vaikka ootkin sukua, niin pidän henkilökohtaisesti huolen siitä, että se on potkut nyt ja linnaa kaupan päälle. Onko se? Selvä. Ei siellä ole enää ketään.